Tuija FitFactorista, moi. Tervetuloa sisäpyöräilytunnille. Tämän tunnin kesto on noin 35 minuuttia ja me pyöräillään erilaisilla tavoilla. Mä kerron sulle kohta niistä lisää. Jos sä käytät sykemittaria, pistä mittari päälle, nouse satulaa ja lähdetään tekemään meidän tänään tämän päivän mäkinen treeni. Nyt sun vastus saa olla kevyt, eli sä voit testata semmoisen vastuksen, joka on just se, että sulla ei oo sitä tyhjää siellä pyörässä, sä joudut kuitenkin tekemään töitä, mutta vähän semmoinen fiilis, niin kuin polkisit alamäkeä tai tasamaata. Poljin siellä taka-asennossa saa sun polven kevyesti koukkuun, eli ei ihan suorana tarvi yrittää polkea. Kyynärpäät on suorat, ranteet on suorat ja sit sä painat pienet koukut sinne kyynärpäihin. Pyöräytät hartiat alas ja tarkistat, että asento selässä tuntuu hyvältä. Tänään pyöräillään kaksi lämmittelybiisiä. Tää on, mikä kuulet nyt, on just ensimmäinen niistä. Lämmittelybiisien jälkeen meillä on kaksi työjaksoa. Ensimmäisellä työjaksolla poletaan kolme mäkeä tai kolme biisiä. Sitten palautellaan yhden biisin verran, sen jälkeen kaksi työbiisiä. Sieltä loppu jäähdyttely. Sitten laskeudutaan alas pyöränsatulasta. Venytellään vielä lyhyesti. Sen jälkeen tämän päivän pyöräretki on tehty. Sen verran kerron sulle vielä tämän tunnin sisällöstä. Tämä ei ole ihan semmoinen perinteinen tunti, mitä mulla on tapana pitää. Poletaan edelleen aika lailla tutulla kaavalla. Mutta se, että meillä on tänään pyörässä vain kolme vastusta. Eli tämän kevyen, mikä sulla on nyt, tämän lisäksi kolme vastusta. Pidetään kiinni niistä. Ja siellä kolmessa vastuksessa ensimmäinen on ehdottomasti se, mikä tuntuu sinusta helpolta. Kakkonen on se keskitaso, eli siellä joudut jo ponnistelemaan, mutta nyt ei mennä vielä sykkeiden äärirajoilla. Ja saat hyvin hallittua, jaksat, pystyt pitämään sitä pidempään. Sitten kolmas. Kolmas vastus on ehdottomasti se kaikkein haastavin. Mulla on tapana ajatella, että se on kisavastus. Se on se, joka panee mut taistelemaan. Ei nyt ehkä henkensä eestä, mutta se laittaa mut taistelemaan paikasta siinä pyöräkisassa. Sitten lähtee toinen lämmittelybiisi. Mennään edelleen temmolla 92 kierrosta minuutissa. Kohta katsotaan, mitä meidän ensimmäiset työbiisit pitää sisällään. Eli mulla on tapana kertoa, että siellä on kierroksia. Me poletaan kolme, pääsääntöisesti kolme kierrosta meidän työbiiseissä tänään. Ensimmäiset kolme työbiisiä ajetaan sekä satulassa että seisten, vain niillä kahdella tekniikalla. Ja tänään erikoista on myös se, että jokainen työbiisi, eli jokainen mäki, noustaa samalla jalkojen pyöritysnopeudella. Eli se saa sut myös uskaltamaan sitä vastuksen käyttöä. Uskalla olla rohkea, pätkät ei ole koskaan pitkiä. Ensimmäinen työbiisi. Siellä poletaan yhteensä kaksi kierrosta, tai voi sanoa, että kolme, mutta pääsääntöisesti sanoisin, että kaksi. Kolme kertaa poletaan seisten, 30 sekuntia. Ja siellä me tehdään ne kolme vastuksen lisäystä, jossa lähdetään siitä helposta, keskinkertaisen ja sitten viimeisenä vielä se kaikkein haastavin vastus. Jokainen vastuksen lisäys kestää noin 15 sekuntia, yksi vähän pidempään. Eli nyt pääset kokeilemaan, miltä nämä meidän kolme vastusta tai pyörän kolme vaihdetta tuntuu ja mitä uskallat ottaa tänään itsestäsi irti. Tuoda Peppu sinne penkin perälle niin, että istuinkyhmyt tuntuu penkissä. Hartiat pysyy alhaalla, käännät vähän kyynärpäitä sisäänpäin. Ja näillä me mennään. Toi 10 minuuttia kestää meidän ensimmäinen työjakso.
Ja siellä tosiaan kolme nousua, kolme työbiisiä. Kahdessa viimeisessä näistä työbiiseistä sahaillaan ylös ja alas. Eli poletaankin 15 sekuntia ylhäällä, 15 alhaalla, 15 ylhäällä, 15 alhaalla. Kokeillaan, miltä se tuntuu näillä meidän huimilla vastuksilla. Ja sitten palauttavan biisin jälkeen seuraavilla viimeisillä työbiiseillä tänään poletaan myös yksi biisi kokonaan satulassa. Mutta ensimmäiset kolme istuen seisten. Sitten saat hidastaa sun jalat. Tää on 64 kierrosta minuutista. Laita sellainen työvastus. Eli tuntuu vähän tahmeutta, mutta ei olla vielä siellä ykkösessä. Sitten lähtee. Laita yksi. Viistosta sekka ja tulee kakkonen. Ja ole rohkea lisää, hyvä kakkonen. Kolmas lisäys. Ja nyt mennään sillä kisa-vastuksella. Huolehdi siitä, että sun pyörässä on just sellainen. Kohta poletaan 30 sekkaa seisten. Nouse. Jalat pysyy sun temmossa. 64 kierrosta minuutissa. Laske alas, tee pieni kevennys. Lähdetään kohta tekemään taas uudelleen ne kolme vastuksen lisäystä. Valmistaudu tekemään se ensimmäinen. Laita tästä. Lisää kaksi. Tuntuu jo. Jaloissa tuntuu lämpimältä. Ja hei, sitten tarvitaan se kisavastus. Lisää kolmas. Valmistaudut polkemaan 30 sekuntia seisten. Nouse. Ja tällä seisten kun polet, huolehdi siitä, että käytät sitä tekniikkaa, jossa painat ja nostat. Koko jalan lihaksisto on töissä. Laske alas, säilytä vastus. Nyt sulla on se kisavastus päällä. Vielä 30 sekkaa vajaa. Sitten poletaan vielä 30 sekkaa seisten. Hengitä. Keskity. Pyöritä. Paina. Paina. Nosta. Nosta. Nouse. Hyvin rullaa. Hyödynnät koko jalan voiman. Thank you.
4, 3, 2. Ja sit saat laskea pehmeästi alas, keventää vastuksen pois. Seuraava työbiisi alkaa hyvin pian. Siinä tehdään 3 vastuksen lisäystä. Ja poletaan ylhäällä alhaalla 15 sekuntia. Eli nyt kokeillaan taas meidän vastukset. Valmiina. Ja lisää 1. Tuntuu vielä kevyeltä. Ja mukavalta. Ja tiedät, miltä se tuntuu uskalla tehdä isompia lisäyksiä kuin edellisessä biisissä. 2.3. lähestyy. Ja lisää tässä. Valmistaudut polkemaan ylhäällä ja alhaalla 15 sekunnin pätkät. Niitä tehdään ensimmäisellä kierroksella 3. Valmistaudu. Neljä, 3, 2, 1, nouse. Laske alas. Toisen kerran nouse. Palaa penkkiin. Vielä kerran käydään ylhäällä alhaalla. Nouse. Ja laske alas, vastus säilyy edelleen. 3. kevennä. Toisella kerroksella tehdään ihan samaten muuten, mutta nyt 4 nousua ylös, 4 laskua alas. Ja nyt tarvii laittaa heti se 3. vastus, eli lisää se nyt. Ja sä voit korjata sitä vielä, jos se meni ohi. Uskalla laittaa riittävä iso, niin tää on tosi hauskaa. 15 ylhäällä, 15 alhaalla. Valmis. Yes, ja lähtee ylös. Laske alas. Ja toinen ylös, nouse. Laske alas, pehmeät laskut alas ja jaksat polkea. Hei, 3. nousu ylös. Ja alas. Kerran vielä ylhäällä. Yes, ja nouse. Anna mennä, pure hammasta ja tsemppaa. Laske alas, pidä vielä vastus. Ja nyt jos vaan suinkin jaksat, niin vedetään seuraavat 30 sekkaa tällä vastuksella. Jos susta tuntuu taas, että pitää keventää, tee pieni kevennys. Paina hartioita alas ja pyöritä molemmilla jaloilla tehokkaasti loppuun asti. Seuraava työbiisi on hyvin paljon samanlainen kuin tää. Nyt mennään vähän nopeammilla nousut ylös ja alas. Mutta samalla tavalla sahataan rauhallisesti liukuen penkkiin ja rauhallisesti liukuen penkistä ylös. Vielä tsemppi. Ja hyvä, kevennä vastus. 3. työbiisi, viimeinen tässä setissä. Työvastusta. Ja nyt me laitetaan päälle heti 2. vastus tai 2.5. Melkein 3. Lisää se nyt. Kohta lähdetään nousemaan rivakasti alas, rivakasti ylös. Valmis.
Nouse. Laske. Nouse. 2, 3, 4. Alas. 2, 3, 4. Ylös. 2, 3, 4. Alas. 2, 3, 4. Ylös. 2, 3, 4. Ja alas. 2, 3, 4. Ja kevennä. Nyt vähän hengitä. Kohta tehdään ihan samalla tavalla. 1 vastuksen lisäys. Ja sitten laita se 1 iso. Ja valmis nousemaan ylös. Taas lyhyet. Ylös. Ja alas. Nouse. 2, 3, 4. Alas. 2, 3, 4. Ylös. 2, 3, 4. Ja alas. 2, 3, 4. Ja vielä. 2, 3, 4. Ja alas. 2, 3, 4. Kevennä. Meillä on 1 kerros vielä samalla lailla jäljellä. Nyt happea. Laita vastus. Taas se 2 tai 3. Ja sit lähtee. Valmistaudu. 4, 3, 2, 1. Ylös. 2, 3, 4. Alas. 2, 3, 4. Ylös. 2, 3, 4. Alas. 2, 3, 4. Ylös. 2, 3, 4. Alas. 2, 3, 4. Kerran vielä. 3, 4. Laske alas. 3, 4. Ja nyt pitäisi 30 sekuntia polkea vielä tällä vastuksella. Kevennä jos tarvii, mutta jos pysyt tässä, niin todellakin pysy. Yes. Nyt saat taas keventää just sen vastuksen, missä se vastus tuntuu. Mutta siellä ei tarvi olla nyt sen enempää. Palautella 1 biisin verran, tehdään siellä 3 vastuksen lisäystä ja kevennystä. Ihan siellä alle 1 vastuksella. Ja nyt palauttelubiisin tempo 88 kierrosta minuutissa. Sitten työbiiseissä palataan taas siihen 64 kierrosta minuutissa. Tempo on 2 viimeisessäkin biisissä. Ja nyt on tarkoitus saada sykkeet alas. Lisää vähän. Ja muista, tämän vähän sä voit ottaa kohta pois tai jättää sen sinne. Ihanan lämmin. Ja sit voit keventää. Ensimmäinen työbiiseistä poletaan. Siis kokonaan satulassa seuraavista. Tehdään taas siellä ne 3-vaiheiset vastuksen lisäykset. Eli lähdetään helposti ja vaikeutetaan loppuun. Poletaan istuen se 3. lisäys. Sen kesto on 30 sekuntia. Taas laita pieni vastus. Viimeinen työbiisi haastaa meitä ihan oikeasti. Se on ihana 5 minuutin biisi. Ja siellä on 4 kierrosta. Jokaisella tehdään vain 1 vastuksen lisäys. Eli vetäisit aina sinne 3. Ja kevennyskin on vaan ehkä sinne 2. Ja siellä poletaan 45 sekuntia jokaisella kierroksella seisten, eli 4 kertaa. Ja kevennä. Ja jos haluat tehdä vielä 1 lisäyksen, tee se nyt. Jotkut tiedät, että sulla on vaan 2 työbiisiä jäljellä. Uskallat oikeasti ottaa irti itsestä kaikki sen, mikä lähtee. Nyt ei tarvi enää jättää mitään jäähyttelyvaroja, vaan nyt voit pistää täysillä. Testaat, mikä on sun 1, 2 ja 3.
ja sä voit keventää tai jättää siihen, jos se oli hyvä. Eli kokonaan satulassa polettava biisi on seuraava nousu. Ja jostakin on kiva ajatella, että se viimeinen kolmas lisäys on semmoinen hyvä vastatuuli. Se voi hyvin olla vastatuuli, tai sitten sä voit ajatella, että se on sun kisavastus. Se on se, millä sun pitää päästä ohittamaan kaikki perässä. Haluat ohittaa kaikki sun edellä olevat ja jättää ne sinne kauas taakse sun perään polkevaa. Se on se intensiteetti, millä mennään. Ja kolme kierrosta, kolme lisäystä jokaisella. No nyt sä voit pistää yhden pienen vastuksen lisäyksen, niin sulle jää hyvä pohja sinne alle lähteä kohta vähän hitaammalla temmolla polkemaan. Eli palataan 64 kierrokseen minuutissa. Valmista? Yes. Nyt lähdetään menemään. Tarkista, että työvastus tuntuu sun jaloissa edelleen hyvältä, sopivalta. Kolme lisäystä siis tulee. Laita se ykkönen. Lisää kaksi. Ja nyt kun tehdään se kolmas lisäys, se pitää olla iso, koska se kestää vain 30 sekkaa. Yes, ja lisää kolme. Nyt pitää hengästyä, tää pitää tuntua tiukalta. Ja kevennä. Ei ihan kaikkia pois. Kolme lisäystä taas tulossa. Laita yksi. Ja sitten se keskinkertainen kakkonen, tiukka sekin. Ja nyt puletaan kolmosella puolta pidempään kuin äsken. Valmis siihen, lisää. Tuntuu kisavastukselta tai vastatuulelta. Vielä jaksa. Yes, ja kevennä. Vielä viimeisen kerran alusta kaikki kolme. Laita yksi. Sittenhän tästä kaikkein paras nousu. Nyt toi kolmas vastus kestää vähän pidempään. Ja lisää kaksi. Koko jalan lihaksesta töissä. Ja sit valmis viimeinen. Lisää kolmas. Nyt mennään 30 sekkaa tällä. Kuvittele vastatuuli. Kuvittele ihan äärimmäisen hyvä nousu, johon tarvitaan tehokkaat jalat, pakarat, kaikki lihakset. Vielä jaksat. Oh yes, saat keventää. Sitten meillä on viimeinen työbiisi jäljellä. 5 minuuttia äärimmäisen hyvää nousua.
tehdään yksi lisäys, se on heti se kolmonen, ja 45 seisten. Lisää se kolmonen nyt! Ihan valmis. Kohta mennään. Nouse. Nyt saa tuntua jalat tiukoilta. Saa jo hapottaa. Vajaa 15 jäljellä. Laske alas. Kevennys, mut vaan kakkoseen. Toinen nousu on kohta eessä. Taas suora nosto kolmoseen. Ja lisää kolme. Taas mennään 45 seisten. Valmis. Nouse. Ja nyt muista, että nämä nousut, nämä saa tuntua tiukoilta. Sä tiedät, että nämä on sun viimeisiä. Tämän jälkeen kaksi. Seisten polettavaa osuutta on jäljellä. Ja sitten päivän treeni on tehty. Hyvin kulkee. Viimeisiä ennen kuin pääset alas. Laskeudu satulaan ja kevennä kakkoseen. Vedä vähän happea. Taas sillä yhdellä kolmosen lisäyksellä 45 seisten. Ja lisää kolme. Tätä on mahtavaa. Yes. Ja taas. Mennään. Toisiksi viimeinen kerta seisten. Nyt vaan pusket eteenpäin. Tiukka hyvä nousu. Tiedät, sen jälkeen ottaa aina lasku alaspäin. Vielä mennään. Viimeiset 10 sekuntia. Laske alas. Taas kevennä kakkoseen, ei yhtään enempää. Ja nyt sä tiedät, että sulla on yksi nosto jäljellä. Lisää taas kolmas. Ja sillä mennään loppuun. Nouse. Tää on ihan parasta tässä lajissa. Ja voisi, jos sulle tuli huti siinä vastuksen lisäyksessä, lisää. Tai kevennä vähän. Mut vielä jakset noin puoli minuuttia jäljellä. Hyvin menee. Vähän matkaa vielä, noin 10 sekuntia. Saat laskea alas, säilytä vastus. Vielä 5 loppuun asti. Nyt kaikki sun reservit käyttöön. Ei alat nosta, nosta, paina. Koko kroppa saa tehdä töitä. Vielä jaksa. Yes! Ja kevennä. Sä oot ansainnut vesihörpyt. Nyt tulee meidän palauttava biisi.
vähän yli 3 minuuttia. Ja sä voit valita, meetkö sä tällä nopealla, vähän yli 120 kierrosta minuutissa temmolla, vai hidastatko siitä puoleen. Palauttelun tehtävänä on aina tarkoitus laskea sykettä alaspäin, jos sä sait sen hyvin tuossa nousemaan. Ja toisaalta se myös huuhtoo hengityksen mukaan hyvin kaikki kuonet, jos sun jalkoihin ehti kertyä niitä. Eli palaudut ehdottomasti tästä paremmin kuin palautteet. Tässä vaiheessa on aina hyvä vähän miettiä myös sitä, että miten onnistui tämän päivän pyöräily, minkälainen fiilis just sulla on. Koska mä aina nautin tästä kaikkein eniten, kun kaikki on tehty. Sä oot antanut kaikki sen, mitä sulla oli tänään annettavaa. Ja ainahan se menee niin, että välillä harjoituksesta tulee oikeasti tosi hyvä ja onnistunut. Ei aina. Sitä paitsi meillä voi olla tosi erilaisia tarkoituksia tähän harjoitukseen ja siihen, mitä me se ajetaan. Me ollaan kuitenkin kaikki samalla viivalla, me lähdetään samasta pisteestä. Me ollaan just yhtä aikaa maalissa. Jokainen käyttää energiaa tai sykkeitä tai voimia omien kykyjensä mukaan. Jollekin tämä harjoitus voi hyvin olla palauttava harjoitus. Eli silloin sykkeet ei ole tarkoituskaan nousta kovin ylös. Sitten taas, jos haluat ottaa vauhtia ja tosi korkeat sykelukemat ja tehdä tästä rankemman harjoituksen, niin se on aina up to you. Sykemittarista saa sitten hyvää tietoa siitä, jos haluaa seurata tarkemmin. Mutta myös nämä omat hengästymisen ja tuntemukset tämän treenin jälkeen, niin tämä on hyvin semmoisia, jotka kertoo siitä, että miten onnistuit treenissä. Vielä on vähän aikaa palautella. Sen jälkeen me laskeudutaan satulasta ja tehdään lyhyet venyttelyt päälle. Ja silloin sulla on mahdollisimman hyvin varusteltu fiilis siihen, että saat lähteä palautumaan tästä harjoituksesta. Totta kai ne eväät tai treenin jälkeen on myös tosi tärkeät. Jos sulla on sinne jäänyt liian kevyt vastus, niin pistä pikkasen lisää. Tai sitten jos sinne jäi liikaa, niin sä voit myös vähentää. Ja kuivata vähän hikipisaroita. Vitsi, tää on kivaa. Tämä on ehdottomasti paras fiilis kuin minkään muun treenin jälkeen. Toivottavasti myös susta. Hyvä. Sitten annat sun jalkojen pysähtyä rauhassa tai käytät jarrua. Erotat kengät pyörästä. Sillä tavalla niin kuin sun kengät siellä on. Sitten kun sä laskeudut sinne pyörän vierelle, niin jätä jalat sinne lonkkien levyiseen haaraan. Sieltä rulla paino alas. Ja siellä jää venyttämään reiden takaosat. Rentouta niska, rentouta hartiat ja keskity ihan vaan siihen, että sun reiden takaosat venyy. Rullaa sieltä sitten pehmeästi ylös ja etureisien vuoro. Ota pyörästä kiinni, jalkaterästä kiinni ja sieltä vähän nojaat eteen. Haet venytyksen myös sinne lonkan koukistajille. Työnnä lantiota eteen ja polvea taakse. Päästä alas ja vaihda toinen. Hae samanlainen hyvä tuntuma. Kallistu sen verran, mikä tuntuu hyvältä. Ja päästä alas. Vielä pakarat. Nosta nilkka polvelle, istu taakse ja nojaa eteen. Hae täällä vähän sitä asentoa sille, mikä venytyksen kohta sulla tuntuu täällä parhaiten. Vaihda jalka. Ja hyvä, laske jalka alas. Sitten ehdottomasti mun lempivenytys. Kädet pyörän päällä, peruutat sieltä niin, että saat laskettua painon sun käsien selän varaan. Siellä venytä yläselkä. Venytä hartiat ja venytä rintalihakset. Hyvää vastapainoa äskeisen pyöristyneen asennon jälkeen.
Hengität syvään ja rauhallisesti. Ja päästä sieltä. Vie kädet vielä pään yläpuolella. Venytä vähän sinne takaviistoon. Laske sieltä kädet sivukautta alas. Pyöräytä hartiat niin, että ne jää sinne kevyesti. Tämmöinen oli sisäpyöräilytunti tänään. Eli näin täyttyi meidän 35 minuuttia, ehkä vähän reilu. Ja muista, että sä voit katsoa tämän videon ja pyöräillä tämän uudelleen ja uudelleen niin monta kertaa kuin haluat. Mä tietysti toivon, että me nähdään mahdollisimman pian livenä. Moi moi!